Kiitoksia kutsusta tulla puhumaan. Puhun tosiaan masennuksesta kansanterveyshaasteena. Mulla on hyvin tämmöinen Suomi-painotteinen esitys, eli kerron, mitä Suomesta on tästä asiasta löydetty, lähes pääsääntöisesti suomalaista tietoa. Eli mä tuun puhumaan siitä, että kuinka usein yleisiä masennushäiriöt on, onko ne yleistynyt ja mitä seurauksia niillä on, eli tästä kansanterveydellisestä merkityksestä. Mä ihan aluksi tällaista käsitettä haluaisin selventää, eli kun masennuksesta puhutaan, niin voidaan puhua siitä mielialasta tai sitten semmoista masennusoireista, joihin liittyy paitsi sitä masennusta, niin kaiken näköistä muutakin, univaikeutta, haluttomuutta, mielenkiinnon menettämistä. Ja sitten puhutaan näistä diagnooseista, eli tuossa ICD-tautiluokituksessa on 2 masennushäiriötä. Puhutaan masennusjaksoista tai vakavasta masennuksesta. Ja sen ydin on se, että ihmisellä on ollut vähintään 2 viikkoa sellainen tila, jolloin hänellä on suurimman osan ajasta masentunut mieliala, tai hänellä on saattanut huomattavasti vähentyä mielenkiinto asioihin tai mielihyvän tuntemus. Mutta se mielialan heikentyminen ei yksistään riitä, vaan pitää olla erinäisiä muita oireita, joita on just nämä univaikeudet, ruokahalun muutokset, väsymys, keskittymisvaikeudet, arvottomuuden tunteet, pahimmillaan myös itsetuhoiset ajatukset. Ja tautiluokituksessa luetellaan 9 eri oiretta ja vähintään 5 pitää olla, ja silloin puhutaan masennusjaksosta. Vähintään se 2 viikon kesto, mutta usein nämä kestää joitain kuukausia tai voivat kestää sit pidempäänkin. Ja sitten toisaalta puhutaan tämmöistä pitkäaikaista masennuksesta eli dystymiasta, ja siinä on vähintään 2 vuotta ollut sellainen ajanjakso, jolloin suurimman osan ajasta on se mieliala matalalla, eikä sinä aikana ole ollut 2 kuukautta pidempää jaksoa, jolloin mieliala olisi ollut ihan normaali. Mutta muuten siinä on vähemmän oireita kuin tällaisessa masennusjaksossa, ja hallitsevia oireita on väsymys, voimattomuus, kiinnostuksen puute, tällaiset riittämättömyyden tunteet, jotka ei ole kuitenkaan niin voimakkaita kuin näissä masennusjaksoissa, joissa todella voi tuntea itsensä niin kuin hyvin arvottomaksi. Kun mä puhun masennuksesta, kun mä tarkoitan sit kuitenkin masennushäiriöitä. Jos mä puhun masennusoireista, niin mainitsen siitä sitten erikseen. Dioissa kyllä taidan käyttää masennushäiriötermiä. Ja siis masennushäiriö tarkoittaa joko tätä masennusjaksoa tai pitkäaikaista masennusta. Jos tuollaista rekisteripohjaista tietoa katsoo siitä, että miten masennusta hoidetaan, tässä on näyttää käppyrä depressiolääkkeiden käytöstä. Nyt on hyvä muistaa, että depressiolääkkeitä käytetään muuhunkin kuin masennukseen. Käytetään ahdistuneisuushäiriöihin, joihinkin syömishäiriöihin ja esimerkiksi niin kuin ilmeni, niin pinnanannoksella esimerkiksi pitkäkestoiseen unettomuuteen. Ja tuolla on vuosi 1994, tässä on 2013. Työikäisistä 3% käytti masennuslääkkeitä vuonna 1994 ja 9% 2013. Eläkeikäisistä 6% 1994 ja tuommoinen 11,5% 2013. Ja täällä menee sitten teini-ikäiset, joilla on paljon pienempi se vähäisempää masennuslääkkeiden käyttö, mutta tuolla tasaisesti yleistyvää. Jos katsotaan erikoissairaanhoidossa hoidettua vakavaa masennusta, tämä on nyt niin kuin puhtaasti se vakavan masennuksen masennusjaksojen diagnoosi, niin nämä kääntymäärät avohoidossa on tasaisesti kasvanut viimeisen 10 vuoden aikana. Mutta on hyvä muistaa, että tällaisesta tilastotiedosta ei voi suoraan tehdä sitä johtopäätöstä, että masennus olisi yleistynyt. Yhtä hyvin kyse voi olla siitä, että hoito on parantunut, tunnistetaan paremmin masennushäiriöt ja osataan hoitaa niitä. Mutta onhan se toki mahdollista, että siellä olisi myös masennuksen yleistyminen taustalla. No, me ollaan tutkittu näitä ajallisia muutoksia Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella Terveys 2000 ja Terveys 2011 tutkimuksissa. Tämä vuonna 2000 toteutettu Terveys 2000 oli sellainen tutkimus, johon valittiin satunnaisesti noin
10 000 ihmisen väestöotos suomalaisia ja vielä yliotantana kaikista iäkkäimpiä. Tässä oli masennuksen tutkimuksen kannalta sellainen rajoitus, että tässä tehtiin mielenterveyshaastattelu vain 30 vuotta täyttäneille ihan resurssipulan takia. Eli nyt kun mä näytän tuloksia, niin tässä ei ollut nämä nuoret aikuiset mukana, ja sikäli se on sääli, että yleensä kaikista suurimmillaan muualla maailmassa tehdyissä tutkimuksissa niin masennushäiriöiden esiintyvyys on just tuossa 18-29-vuotiaiden ikäryhmässä. Tämä oli sellainen tutkimus, joka Suomessa toteutettiin 80 alueella. Siinä oli mukana 15 suurinta kaupunkia ja nämä muut oli sitten tällainen ryväsotanta. Terveys 2011 tutkimuksessa kaikki ne, jotka kuului siihen vuoden 2000 otokseen, kutsuttiin uudestaan terveystarkastustutkimukseen ja sen lisäksi otettiin uusi tämmöinen nuorten aikuisten otos. Tässä näkyy nämä tutkimuspaikkakunnat, eli jotta ei olisi ihan joka kunnassa tarvinnut käydä, niin tässä tosiaan otettiin tällaisia ryppäitä niin kuitenkin, että tämä niin kuin otanta olisi maanlaajuisesti kattava, että voitaisiin ajatella, että nämä ihmiset hyvin edustaa koko väestöä. Ja täältä se sitten näytti. Tässä siis tämmöisellä perusteellisella psykiatrisella niin kuin strukturoilla haastattelulla näitä niin kuin masennushäiriöitä diagnosoitiin, ja kun 30 vuotta täyttäneistä 7,3% oli vuonna 2000 ollut masennushäiriö, joko semmoinen masennusjakso tai pitkäkestoinen masennus, niin vuonna 2011 luku oli 9,6%, ja tämä ero on tilastollisesti merkitsevä, ja sitten jos miehiä ja naisia katsotaan erikseen, niin erityisesti naisten kohdalla se ero on tilastollisesti merkitsevä, eli se masennuksen yleisyys on, masennus on tullut yleisemmäksi. No sitten jos katsotaan ikäryhmiä, niin missä sitä masennusta aivan erityisesti esiintyy, niin on 30-54-vuotiaat naiset, siis viimeisen vuoden aikana tämmöinen diagnostiset kriteerit täyttävä masennushäiriö melkein viidesosalla tuossa ikäryhmässä naisista. Näistä muista luvuista sen verran sanon, että tässä on niin pieni määrä ihmisiä tässä iäkkäiden miesten otoksessa, että siihen voi suhtautua vähän varauksella, että onko tuo nyt ihan oikea prevalenssi, mutta tässä on ihan iso otos, eli ihan aito luku. Eli nyt jos katsoo ihan sellaisia aivan perustaustatietoja, mitkä näihin masennushäiriöihin sitten liittyy, niin tosiaan näin, että varsinkin naisten kohdalla se esiintyvyys on suurin siellä 30-44-vuotiailla ja sitten eläkeikäisillä pienin. Mutta ei ehkä kuitenkaan, jos nyt vielä menen tuonne taaksepäin, niin tavattoman iso eroa tässä eläkeikäisilläkään ole verrattuna työikäisiin. Ja naisilla yli kaksinkertainen riski miehiin verrattuna, ja näin se on myös kansainvälisesti. Jos katsotaan, siis masennustahan voi esiintyä jo lapsilla, ja siinä ei ole sukupuolieroa, mutta jostain syystä, sit kun tullaan teini-ikään, noin 13-vuotiaana, niin rupeaa yleistymään tytöille, ja sitten kun tullaan aikuisikään, niin se on melkein kaksinkertainen se depressioyleisyys naisilla miehiin verrattuna. Ja sitten tämmöinen pysyvä parisuhde naimissa tai avoliitossa oleminen näytti olevan tämmöinen suojaava tekijä, siihen liittyy pienempi riski. Sen sijaan tähän asuinalueeseen tai koulutustasoon ei ollut yhteyttä. Eli tosiaan johtopäätöksinä niin masennushäiriöt on Suomessa yleistynyt 30 vuotta täyttäneillä suomalaisilla vuodesta 2000 vuoteen 2011. Ja erityisesti sitä yleistymistä on tapahtunut naisilla. No sitten me katsottiin myöskin masennushäiriöiden ennustetta tässä samassa aineistossa nyt sillä tavalla, että me katsottiin ne ihmiset, jotka vuonna 2000 oli saanut sen masennushäiriödiagnoosin ja katsottiin, että miten he vuonna 2011 sitten voivat. Ja ehkä tässä kohtaa sillä tavalla taustaksi, että tämmöisiä niin kuin ennustetutkimuksia on aika paljon kliinisestä maailmasta, eli psykiatrisesta erikoissairaanhoidosta tai perusterveydenhuollosta.
ihmisistä, jotka on ollut hoidossa masennuksen vuoksi, ja tiedetään, että masennuksella on taipumusta uusiutua. Mutta että tässä on nyt siis väestöaineisto, nämä on siinä terveystarkastuksessa saatuja diagnooseja, jotka on perustunut sellaiseen tietokoneavusteiseen haastatteluun, ja alle puolet on ollut hoidossa. Et suurin osa on niin kuin sinitellyt sen masennuksen kanssa ja eivät ole hakeneet siihen apua. Ja miltä se sitten näyttää 11 vuoden kuluttua väestöaineistossa? Jos ajattelee ihan näitä niin kuin kriteerit täyttäviä masennushäiriöitä, niin ne, joilla oli se niin kuin vakavampi, mutta lyhytkestoisempi masennusjakso, heistä viidesosa sai edelleen diagnoosin vuonna 2000. Ja sitten he, joilla oli ollut tämmöinen pitkäkestoinen masennusjakso, niin heistä neljäsosa sai edelleen masennushäiriödiagnoosin. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin tätä meidän tautiluokitusta, me puhutaan niin kovin monennäköistä asioista erillisinä asioina, mutta tosiasiassa niin kuin masennus ja ahdistus ihan tunteinakin on kovin limittäisiä ja usein ovat yhteyksissä toisiinsa, ja niinpä nähtiin enemmän sitä, että jos olikin vuonna 2000 ollut masennusjakso, niin sitten kolmasosalla oli joku häiriö, jos me katsottiin myös ahdistuneisuushäiriöitä tai sitten alkoholin väärinkäyttöä tai alkoholiriippuvuutta, ja vielä yleisempää, eli 40% oli, että oli joku ongelma vuonna 2011kin, jos oli ollut se pitkäkestoinen masennus vuonna 2000. Ja sitten jos katsottiin sellaisia masennusoireita, mitä nämä ihmiset itse ilmoittivat tämmöisessä kyselylomakkeessa, mikä heille annettiin täytettäväksi, ei niin vaikeita, että tulisi itse sitä diagnoosia, mutta kuitenkin selvästi sen merkkejä, että ihan ei myöskään ollut täysin tämmöinen oireeton tämä ihmisen tilanne, niin puolella 60% oli tällaisia oireita. Ja jos tämän itse raportoidun kyselylomakkeen perusteella katsottiin, että oliko ne vakavia, niin kolmasosalla 42% edelleen oireita. Eli masennushäiriöt pitkittyy helposti, ja tämä nähdään ihan tämmöisessä väestötutkimuksessakin. Tämän mukaan näyttäisi siltä, että noista masennusjaksoista suorastaan toivotaan paremmin kuin pitkäkestoisesta masennuksesta. Jäännösoireilu on tavallista, vaikka häiriön kriteerit ei enää täytykään. Pitkäkestoisessa masennuksessa me myös huomattiin se, että niin kuin nekin, joilla ei enää ollut tällaisia oireita, niin he koki elämänlaatunsa huonommaksi kuin muut tähän tutkimukseen osallistuneet. Tämä ei niinkään ollut tavallista noilla ihmisillä, joilla oli ollut masennusjakso. Mutta tietysti tässä voi ajatella, että onko se kuppi puoli täys vai puoli tyhjä. Joka tapauksessa 40-50% oli sitten oireettomiakin, että kyllähän tästä toipuukin. No sitten jos katsotaan, että mitä nuorille kuuluu, niin THL tekee tällaista kouluterveyskyselyä, joka on tämmöinen kyselylomake, jossa kerätään tietoa nuorten elioloista, koulualoista, koetusta terveydestä, elintavoista, opiskeluhuollosta. Tämä tehdään joka toinen vuosi, ja pisimpään sitä on tehty näillä peruskoulujen yläluokilla, ja nyt sitten useamman vuoden ajan myös lukioissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa. Tämä kyselyyn vastataan oppitunnin aikana, ja tässä on hyvä vastausaktiivisuus. Niin tässä tutkimuksessa selvitettiin, että miten näiden peruskoulun 8- ja 9-luokkalaisten masennusoireilu on kehittynyt vuodesta 2000 vuoteen 2011. Tässä kouluterveyskyselyssä oli pitkään tällainen lyhyt versio Pekin masennuskyselystä, jossa kartoitetaan juuri tällaisia keskeisiä tyypillisiä oireita, mitä masennukseen voi liittyä. Ja tässä nimenomaisessa julkaisussa katsottiin sitten, että miten vanhempien koulutustaso ja vanhempien työttömyys on mahdollisesti yhteydessä nuorten masennusoireisiin. Nuorilla ei juurikaan ole tapahtunut muutoksia vakavassa masennusoireilussa, mutta himpun verran tytöillä sitä samaa trendiä kuin tuossa naisilla sitten näyttäytyi myös, eli jonkin verran lisääntynyt
4% 4,7% tuon 10 vuoden ajanjakson aikana. Pojilla ei vastaavaa muutosta. Mutta sitten tässä katsottiin toisaalta sitä niin kuin vanhemman koulutusta. Tässä on katsottu korkeammin koulutetun vanhemman mukaan ja sitten on katsottu vanhemman ajankohtaista työttömyyttä. Niin tässä, niin kuin, tässä on tällaiset riskisuhteet, että kuinka paljon enemmän on riskejä sille vakavalle masennusoireilulle verrattuna niihin, joiden vanhemmilla on korkea koulutustaso ja vanhemmat on töissä. Niin erityisesti silloin, jos tämän nuoren vanhemmalla on matala koulutustaso ja tämä vanhempi on ainakin toinen heistä työttömänä, niin pojilla riski masennukseen on 10 kertaa suurempi kuin niillä pojilla, joiden vanhemmat on korkeasti koulutettuja ja työssä. Tytöillä ei ihan niin suuri ollut toi ero, mutta 5-kertainen. Eli vanhempien työttömyys lisää nuorten masennusoireilua ja se vaikutus on suurempi, jos vanhemmalla on alhainen peruskoulutus. Jonkin verran sillä vanhemman koulutuksella oli myös tällaista itsenäistä vaikutusta. Tässä kohtaa haluaisin sen kuitenkin sanoa, siis masennushäiriöthän on yleisimpiä tällaisia psykiatrisia häiriöitä ja elämän aikana iso osa ihmistä niihin sairastuu, ehkä neljäsosa. Eli ne on niin kuin usein taustalla jotain ajankohtaista kriisiä, kuormitusta ja niin kuin sen yksittäisen ihmisen kannalta niin kuin voi olla mitä moninaisimpia tekijöitä sen masennuksen taustalla. Toi Jouko Lönnqvist siinä alkupuheenvuorossaan näytti sellaisen elämän kaaren ja minkälaisia vaikutuksia niin kuin elämän eri vaiheissa voi olla niin kuin mielenterveyteen erilaisilla tekijöillä. Tässä mä oon niitä niin kuin koonnut lukuista eri tutkimuksista tietoa riskitekijöistä ja ehkä siitä, milloin ne tyypillisimmin vaikuttaa, vaikka toki esimerkiksi sanotaan vaikka läheisen kuolema voi tapahtua ihmiselle minkä ikäisenä tahansa. Eli masennukseen liittyy perinnöllistä riskiä, mutta se ei ole niin vahva kuin mitä monessa vakavammassa mielenterveyshäiriössä on, eli ehkä tuommoinen vajaa 40% depressioriskistä voisi selittyä näillä perinnöllisillä tekijöillä. Lapsuusiässä voi vaikuttaa vanhemmuuteen liittyvät ongelmat, voi vaikuttaa lapsen kaltoinkohtelu, vanhemman menettäminen pysyvästi, joko niin, että avioerossa toinen vanhempi jotenkin häviää lapsen elämästä tai sitten vanhemman kuolema. Erilaiset perheen vaikeudet ja tietenkin tämä koulukiusaaminen on sellaisia, jotka lisää masennusriskiä. Sitten tämmöinen neuroottisuus persoonallisuuden piirteenä, eli semmoinen taipumus olemaan semmoinen huolehtivainen ja huolestunut ihminen, niin se on semmoinen, joka lisää masennusriskiä. Alhainen itsetunto, päihteiden käyttö, ahdistuneisuushäiriö ja masennus usein kulkee käsi kädessä. Työikään voi liittyä monennäköisiä ongelmia ja tietysti esimerkiksi traumaattisia kokemuksia voi tulla minkä ikäisenä tahansa. Sosiaalinen tuki voi suojata masennukselta ja sen puute lisätä riskiä. Erilaiset kuormittavat elämäntapahtumat. Jos ikäihmisiä ajatellaan, niin sinne vasta kasaantuukin näitä läheisten kuolemia, mutta toki niitä voi tapahtua muulloinkin ja ikääntymiseen myöskin. Siellä on fyysisiä terveysongelmia ja toimintakyvyn heikkenemistä, joka voi altistaa masennukselle. Eli tämä on niin kuin kovin sellainen niin kuin monipolvinen ilmiö tämä masennushäiriö. No mitä sitten seurauksia, jos ajatellaan tätä kansanterveydellistä merkitystä, niin masennushäiriöt on tosiaan keskeinen pysyvän työkyvyttömyyden syy Suomessa. Esimerkiksi tässä on vuonna 2011 alkaneet työkyvyttömyyseläkkeet, niin yleisimmät yksittäiset diagnoosit on toisaalta masennus 15%, selkäsairaudet 16%, niin kuin keskeisimmät syyt ja sitten tietysti näiden usein vielä tuppaavat esiintymään samaan aikaan niin, että vaikutus voi olla vielä suurempi kuin mitä toi päädiagnoosi näyttää. No,
Masennukseen liittyy myös ylikuolleisuutta. Tässä kuvaamassani Terveys 2000-tutkimuksessa me myös jo ennen sitä 2011 seurantaa katsottiin, että lisääkö siihen pisteeseen mennessä tapahtuvaa kuolleisuutta, jos vuonna 2000 oli todettu tämmöinen masennushäiriödiagnoosi. Ja tosiaan näin oli, kaksinkertainen kuolleisuus. Senkin jälkeen, kun huomioitiin tällaiset erilaiset elintavat, samanaikaissairaudet, sosioekonomiset tekijät. Ihan tuoreessa kansainvälisessä meta-analyysissä eri puolilla maailmaa tehdyistä tutkimuksista, niin tämä ylikuolleisuus oli noin vajaa kaksinkertainen. Ja valtaosahan tätä itse asiassa on tautikuolemia, vaikka toki masennus on myös hyvin keskeinen itsemurhan riskitekijä. Ja masennus voi lisätä myös muiden sairauksien riskiä. Mä mainitsen nyt tässä pelkästään sepelvaltimotaudin, mutta toki tätä on tutkittu monissa eri sairauksissa. Tässä on tuommoinen viime vuonna tehty meta-analyysi hyvin monista eri tutkimuksista ja keskimäärin 1,3-kertainen riski sairastua sepelvaltimotautiin tai sydäninfarktiin, jos on sairastanut masennusjakson, eli 30% lisääntyy riski. Mutta ehkä vielä niin kun merkittävämpi asia on se, että sepelvaltimotaudin ennuste on huonompi, jos on samanaikainen masennus. Ja tämä on niin kun sen verran paljon tutkittu asia, että viime vuonna Amerikan sydänyhdistys on jo julkaissut tällaisen suosituksen, että masennus pitää ottaa huomioon sepelvaltimotaudin hoidossa, että se on niin merkittävä ennusteeseen vaikuttava tekijä. Ja tällaista vastaavaa on havaittu muissa sairauksissa. Mikä sitä sitten voisi selittää, niin yksi asia on se, että niin kuin masennukseen usein liittyy tämän meidän elimistön stressijärjestelmän säätelyn häiriö. Se voi olla niin kuin kroonisesti yliaktiivinen ja kuormittaa sitä kautta elimistöä. Ja toisaalta niin kuin osittain siihen kytkeytyvänä näkin tekijänä, niin tämmöinen elimistön immuunipuolustusjärjestelmä myöskin voi aktivoitua masennuksen seurauksena. Ja se puolestaan altistaa näille muun muassa vaikkapa sepelvaltimotaudille. No mitä sitten tälle asialle pitäisi tehdä? Tuossa lounaan jälkeen teillä tulee olemaan Erkki Isometsän luento masennuksen hyvästä hoidosta, mutta tietysti aina parempi, jos pystyttäisiin ennaltaehkäisemään, ettei masennukseen alun perin sairastuisikaan. Tässä on THL:n julkaisusarjasta ehkäisevän mielenterveystyön toimivia käytäntöjä palvelujärjestelmän kehittäjille. Tämä on vapaasti meiltä julkarista saatavissa ja tähän on koottu eri ikäisille tarkoitettuja erilaisia mielenterveyden edistämisen hyviä menetelmiä, joko silloin, jos esimerkiksi niin kun on tällaisia riskitekijöitä, vaikkapa että perheessä on mielenterveysongelmaa, miten lapset voisi huomioida, tai miten voitaisiin varhain puuttua teini-ikäisten stressiin, tai vaikkapa juuri näihin univaikeuksiin, mistä on puhuttu, ja myöskin ikäihmisille mielenterveyden edistämistä. Tässä julkaisussa on hyvin koottu niitä mahdollisuuksia ottaa käyttöön hyviä menetelmiä mielenterveyden edistämiseksi ja mielenterveyshäiriöiden ennaltaehkäisemiseksi. No mitä sitten ihminen itse voi tehdä? Tietysti tässä aamupäivän mittaan on kuultukin paljon esimerkiksi unen merkityksestä mielialalle, monilla muilla kielintavoilla, päihteidellä tai niiden välttämisellä voi nimenomaan vaikuttaa mielenterveyteen, liikunnalla, ravitsemuksella. Masennuksessa ihmissuhteet on tärkeitä, sosiaalinen tuki on tärkeää, eli kaikki me voidaan vaikuttaa siihen, miten me toisia ihmisiä kohtelemme ja antaa tukea silloin, kun toinen sitä tarvitsee. Voidaan ottaa esimerkkiä Muumilaakson suvaitsevasta suhtautumisesta, vaikka sielläkään ei ehkä möröllä ja haisulilla ollut niin helppoa kuin näillä muilla.
Mielenterveystaitoja voi opetella. Voi opetella esimerkiksi, jos tunnistaa itsessään sellaista niin kuin huolestumistaipumusta tai tunnistaa niin kuin lieviä oireita itsessään, niin esimerkiksi Mielenterveystalon nettisivuilla on koottu sellaisia itsehoito-oppaita, joissa voi nettipohjaisesti harjoitella omia mielenterveystaitoja. Mielenterveysseura järjestää hyviä tällaisia kursseja, ja sielläkin on tätä omahoito-opetusta. Mutta toki meidän niin kuin terveydenhuollon ammattilaisten tehtävänä on tunnistaa masennus hyvin ja hoitaa se hyvin. Tuon perusterveydenhuollon osalta haluan mainita tämän erinomaisen vuosi sitten julkaistun katsausartikkelin depression hyvästä hoidosta perusterveydenhuollossa ja tietysti depression käypähoitosuosituksen. Mutta kiitoksia. Kiitos Jaana oikein paljon tästä käytännönläheisestä esityksestä masennuksen kansanterveystaakasta. Onko yleisön joukosta kysymyksiä tähän hätään? Moja itseni vaivaamassa nuorten naisten erittäin yleiset masennushäiriöt. Onko tähän mitään selitystä tai teidän on täytynyt miettiä syitä tähän? Joo. Siis tässä tutkimuksessa me ollaan niin kuin nyt just tekemässä ilmaantuvuudesta artikkelia, ja ne tulokset ei ole aivan niin kuin valmiita vielä, että sen takia nyt näitä siinä maininnut. Jos saa niin kuin ikään kuin astua ulos sitä aivan tiukasta faktasta ja miettiä näin niin kuin mitä se voisi olla, niin jos ajattelee tätä nykyistä elämää, niin kyllähän niin kuin tuommoiset niin kuin 30-54-vuotiaat naiset usein elää aika kuormittavaa elämää, jossa on niin kuin pitäisi sovitella yhteen niin perheen ja työn ja parhaimmassa tapauksessa omien vanhempien tukemista ja jollain tavalla tämä olisi mun mielestä ainakin sellainen asia, jota pitäisi tutkia, että jos masennus yleistyy ja se yleistyminen nimenomaan näkyy tämän ikäisillä naisilla, niin mikä siellä elämäntilanteessa on ylikuormittavaa, että sitä mä lähtisin selvittämään. Taloudelliset syyt. Meillä on ollut huono taloudellinen tilanne tässä suurin piirtein samaan aikaan. Kohdistuuko se erityisesti naisiin mahdollisesti? No sen verran mä voin sanoa siitä, mitä me ollaan analysoitu, että ne ei ehkä niin kuin puhtaasti, esimerkiksi tulot ei näyttäytynyt semmoiselta ennustavalta tekijältä, mutta sitten tähän niin kuin sosiaaliseen tukeen, pääomaan, elämäntapahtumiin jo ihan sinne lapsuusaikaankin liittyen, niin nähtiin yhteyksiä. Hyvä, jos ei ole enempää kysymyksiä, niin mä päätän tämän aamusession tähän. Meillä on, anteeksi, saat lyhyen kysymyksen, ole hyvä. Kiitos. Noista depressiolääkkeiden korvattavuudesta, että miksi on sitten näin, että iäkkäimmille ihmisille määrätään eniten depressiolääkkeitä ja kuitenkin sit niinku esimerkiksi masennustilastoissa niin he ei niinku mitenkään johda niitä. Joo. No siinä on niinku kaksi asiaa. Yksi asia on se, että kun me esimerkiksi tässä tutkimuksessa tehtiin tämä mielenterveyshaastattelu, niin siinä piti muistaa hirveän hyvin, että no onko viimeisen vuoden aikana ollut sellaista jaksoa, jolloin olisi vähintään kahden viikon kestänyttä jaksoa, jolloin suurimman osan ajasta olisi se mieliala ollut tosi matala tai mielihyvän menettäminen. Eli nämä meidän kysymykset on niin pitkiä, että mä luulen, että me saadaan osittain sen takia vanhuksilta niin kuin vähemmän kyllä vastauksia, että unohtuu jo se kysymyksen alkuosa, kun se haastattelija on päässyt sen kysymyksen loppuun. Eli tämä on niin kuin osittain semmoinen menetelmällinen haaste. Koska sitten kun me tässä samassa tutkimuksessa oli paljon yksinkertaisempi tapa kysyä sellaista ajankohtaista psyykkistä kuormittuneisuutta ja oireilua, niin siinä kyllä nähtiin, että vanhusväestössä sitä oli enemmän. Mutta sitten tietysti tulee mieleen, että niin kun ikääntymiseen liittyy niitä menetyksiä ja surua ja kaikkea sellaista, että hoidetaanko me turhaan niin kun masennuslääkkeillä sellaisia asioita, joihin tarvitsisi iäkkäät ihmiset ihan niin kuin muun tyyppistä tukea ja sellaista niin kuin ikään kuin luonnollista surua, joka ilman muuta vaatii hoitoon, mutta että onko se masennuslääke sitten se oikea vastaus, niin
asiaa pitäisi selvitellä enemmän. Hyvä, kiitos oikein paljon. Masennuksen hoidosta kuullaan varmaan lisää iltapäivällä. Kiitos kaikille osallistujille.